kolmannen. Se on viisikymmentä. Tervetuloa seuraamme Vieremarallin järjestäjänä Iisalmen urheiluautoja. 5 erikoiskoetta ja pakkasta vain. Paljonko sitä oli? 33 taisi olla tuo. 33 astetta. Haasteellinen tilanne. Komplikaatio jälleen tai porukka samaa kuin vuosi sitten. Otin uudella vielä maalaamattomalla huoltoautolla. Ja Evo Nelonen, joka muuten etsii uutta omistajaa. Käypä alhaalla olevassa osoitteessa ja etsimässä yhteistietoja ja ottakaa yhteyttä. Jonotusaika on maksu. Tuotteita rajoitettu erää. Jatketaan tuosta vähän myöhemmin. Nyt ei enää puhu. Olta lähtenyt? Joo. Haalari mukana. Oho. Lämpöhaalari. Ai hitto, ne jäi. Kiitos. Tämmöset on ne ellei jää. Thank you.
laitat kaikkia korvaan. Elikkä keskeytettäkin. Eikö me ajeta se kilpailukeskus? Joo, me keskeytetään. Tai tietenkin me paperi. Ei meidän auto. Joo, kyllä. Markku jäi kesken. Ai jäi kesken? Jäi kesken. Ei kun ei kulje, niin ei kulje nyt tällä kertaa. Ei kulje, vaan ei kulje. Otan valihet toinen. Oh, ei se mitään, ollaan vähän aikaisemmin paljussa. Jatko suunnitelmista sen verran, että paljon on lämmitetty. Paljon on lämmin ja jääkaupissa on nakkia. Nakkia? Ja luonnollisesti niin muutama oheistuote.